Good. How are you too? Ruokahan tuolla missä on nuo syvemmät. See, that one is a little bit fucking cold. Yeah. You haven't used yet. No, not used to it. And you can use also if you like the neoprene gloves. Because they are good. Kato, miten paljon jäistä hyhmeä on tuolla. Niin. No niin, kolmas kuha tuli ja keskikoko 2,5 kiloa Baltiaralla. Kolme on ja yksi hauki, että smoke on the water. Aero silkki antoi ensimmäisen kalan. Ja vielä elää. Se on sama, se on se kuha. Kuha, jees. Tuolta toisesta paikasta tullaan haakia ja matteita. This is the same size than the other one. Yeah. Oh, that's good. Mutta kato, kun harvo verkko, niin kaliberikki on kalassa ihan erilainen. Kyllä. Nyt pitäis nuijia ja laskee vereet tästä kalasta. Joo. Minä voin hoitaa sen homman. Mä oon sanonut muuten monta kertaa Ellässä, että minä voin hoitaa homma. Minkä? Eikö ollut ensimmäinen kerta? Kyllä minä, heitä tänne mun. Hieno. Eikö ole hieno? Oo. Noin. Okei. No niin. Tuleeko tämä iänen kanssa? Kuha tuttu kala. Joo. Dennis, kato, asuu Suomessa. That fucking brother-in-law. 2,5 kiloa. Yeah. Kyllä. Kuha. That is really nice one. Ei. Harva verkko, kato. Niin. Paljon se on? 6,5. 6,5. You can put it there. Se jäätyy. Äkkiä se on. 2,45 kiloa. Kävit laittamassa perkele tuon tonne. Entä kun ne otti ton Jägermeisterin? Oli varma. Sano mulle, että on varmasti ne. No niin. Sinne, että... No niin, kaloille. Kaloille, okei. Okay. Ai.